No joo, totta kai nollattu. Harmillisesti Vaasa pääsi tasoittamaan lopussa peliä. Ja reissu peli tulee tietysti siinä mielessä vastustaja mukava, että viime vuoden mestari ja tulevankin kauden varmasti ennen kuin suosikki vastassa. Nähdään hyvin pitkälti, että missä ollaan tällä hetkellä. Vajaa kuukausi sarja alkuun on aikaa, niin missä ollaan menossa. No joo, että ollaan ajettu vähän uudenlaista pelitapaa sisään ja tosiaan vajaa kuukausi jäljellä ja ihan niin kuin hyvältä vaikuttaa, että ollaan pystytty pitämään palloa enemmän kuin viime vuonna ja vielä kun saadaan tai pystytään puristamaan voitot noista peleistä ja muokkaamaan se pallonhallinnan kautta sitten myös enemmän maalipaikkoja, niin olisi tietysti suotavaa vielä siihen kiinnittää huomioon tässä viimeiset viikot. No me lähdetään varmastikin niin kuin nyt talvikaudella on järkevääkin ja ennen kuin sarja alkaa, niin yritetään pelata mahdollisimman hyvin se oma suunnitelman mukaan ja jos me siinä onnistutaan, niin kyllä me silloin klubi pystytään voittamaan ja paikoista maalit ja puolustuksessa tiukkaa, niin kuin jalkapallossa aina kliseisesti sanotaan.